kengät jalkaan. Ja menoks. Joo, huomenta vaan. Huomenta vaan. Tänään lähtö Formnexteille Saksaan. Se olisi kyyti kohta tulossa ja lähdetään kohti lentoasemaa. Sieltähän se kyyti saapuukin. Huomenta. Huomenta. Joutui heti aamusta meidän hommiin. Noniin. Nyt saavuttuu lentokentälle. Kiitoksia kyydistä. Kiitos. Joo. No niin, ei muuta kuin aamupalalle. Oho. Jos vissiin kaivaa lentoliput esiin. Mikäs se sun lento on? Lufthansa. Frankfurtti. AY. Missä sun Lufthansa on? Tuolla LH855. Turvatarkastuksesta selvi. Lähdetään etsiä aamupalaa. Miten ois tommonen mallas smoothie, mikä piristää vähän ennen lentoa? Joo. Se voisi olla ihan näppärä. 3 tunnin yöunilla yksi semmonen, niin koko lentomatka valot pois kivasta. Aamupalaksi valikoitu mallas smoothie. Aura-autot. Se on aika herkullinen. Joo, Kamu lähti jo lentokoneeseen, niin meikä lähtee tunnin päästä perään. Aamiainen nautittu ja nyt lähdetään etsiä porttia. Missähän se on? Mä lähdin väärään suuntaan. No, onneksi tässä on hyvin aika. Ja hanaa. No niin, Boltti tilattu ja lähdetään kohti messukeskusta. Sitten on eksitty messukeskuksen eteen. Lähdetään sisälle kattelee. Jos löytyisi jotain evästä ja nälkähän tässä jo olisi. Nälkä on. Valtava pytinki. Missähän täällä näytetään liput? Welcome. Meikä on kyllä täällä pihalla kuin lumiukko. Ei mitään hajua mihin pitää mennä. Kyllä mä piippasin lipun tossa ja pääsin sisään, mutta joo. Tää vaikuttaisi aika isolta. Nythän mä tuun jonnekin ulos. Tiedä. Ai niin, tästä mennään tonne toiseen halliin ulkokautta. Pitää pysähtyä syömään jotain. Hyvän näköisiä känttyjä. Kesti varmaan 2 minuuttia noissa liukuportaista tänne yläkertaan. No, täällä sit nyt ollaan. No niin pirusti porukkaa. Siinä on vähän isomman luokan tulosti.
Olisikohan tossa tarpeeksi build volume? Mahtuis itse seisoo tuolla sisällä. Täällä on niin paljon väkeä, että täällä on niinku todella vaikea päästä edes katsomaan mitään härveleitä. Täällä on niinku... on väkeä. Ihan tapis. En tiedä onko nyt edes ruuhkasin aika vielä, mutta tapissa on. Vois mennä Spectrumin kahvilas käymään. No niin, siitä Spectrumin kahvilasta kahvit naamariin. Ja hyvä kahvi. Kidin Max 4. Se on aika iso. Iso laite. Iso laite. Vaihtaa väriin. Q2. On kanssa aika iso laite. Siinä on 2 suutia. Niin ja hinta vaan 14 tonnia. Hieno Lego-auto. Kaikki osat tulostettuja. Vähän isompaa mittakaavaa Technic Lego. Siinä on Reactbot P800. Siinä on tommoinen härveli, mikä tulostaa tommosen geelin sisään. Rusa ja Pampun osastot on kyllä niin tapissa, että ei sinne kyllä niinku, ei sinne pääse edes katsomaan noita vehkeitä. Siinä on kukaan asennettu tulostuspää. Siinä on kanssa aika valtava tulos. Nappasin hodarikojusta hodarin ja kokiksen evääksi. Ei oo kovin kummosta. Mutta kyllä tällä nälkä siirtyy. Tää on kyllä niin valtava, että täytyy kiertää vaan tänään läpi ja katsoa mitä mielenkiintoista täältä löytyy ja sitten huomenna käydä vähän tarkemmin siikailemassa näitä kaikkia mielenkiintoisia kohteita. Nyt mä tulin tänne toiseen halliin. Kiersin tosta ekasta hallista noin 2 kerrosta ja olisiko idea tulostaa näppäimistö, tai siis hatut. Siinä on läppärin runko metalli. Taaskan näköy lämpökamerasta toi, kun tuo jäähtyy toi filamentti tuohon pintaan. Snapmakerissa olisi työkalunvaihtaja, PLA, tapetki ja TPU. Supernäköinen laite. Siinä olisi Pampun H2D. Se on jo ihan ok kokoinen. Siinä on toi AMS, mutta ei siellä ole kuin 1 filamenttirulla.
Okay. Miten se muuten tulostaa valkoista, kun ei siellä ole kuin yksi rulla mustaa? Joo, no en tiedä. Mistä se toinen rulla? Ei kun se on tuolla sivussa. Joo. Siihen on ehkä muutama kilo mennyt filamenttia, kun tuo Eiffeltorni tulosta. Se on kyllä aika makea. Tommosista palasista se on tehty. Ohjallisia. Rusa X:lle. Kammiolla. Koreone Plussa. Se on niissä mieletön kokoero tuo X:llä ja Koreone Plussa välillä. Tuollahan se on se messujen kiinnostavin laite. Toi Bond teki indeksi tossa Koreonessa. There is space for things and work. We don't have. It's expected for me. So they will show Siinä on vähän vaikea katsoa tonne mitä se tekee, kun siinä on noin vaihtosuuttimet on tossa eessä. Nyt se käy vaihtaa suutinta. Siis tossa on tollanen kangassuoja, mikä todennäköisesti niin kun pyrkii vähentämään varppausta, eli se lämpö pysyy siellä mahdollisimman pienessä tilassa. Kai. En ole ihan 100 varma. Ja tollaista se tulostaa sinne. Siinä on 2 suutinta ja tosi iso tulostusalusta. 700 × 700 × 1500. Mikä on aika valtava. Hintakin on varmaan aika valtava. Sillä pystyy tehdä tollasen yhdellä You can fix it out laakilla. everything, but this printer is constructed that it will run 10 years and non-stop production. Okay, okay. Yeah. What's the bed leveling? It have 80 degrees chamber, so it's standard for ABS, SA, polycarbonate with support material. So the electronics it does not melt and the cable. And because on these cheap on the Chinese, which do not cover the heat, Yeah, sometimes uh-huh. after
That's why they And actually it's very good for printing big parts. This printer have printing volume And, 500 to 400 to 500. So Yes. it's big volume you see the channels. ABS the printer. Siinä on tää Prusa Pro. Useamman tulostimen ääreveli. Joo, tekee jotain palikkaa jo aika nopeeseen tahtiin. Siellä on nuo vaihdettavat. Tai se vaihtaa itse noita alustoja tossa. En tiedä, laittaako se tonne ne valmiit sitten. Joo, siellä on hyllyllä noita valmiita tulosteita. Nyt se menee tuohon valmiiksi ottaa, että tuo valmistuu. Ei se valmistunut. Tuolta saa. Jotain. Mä tiedän mitä toi niinku tekee toi. Se on joku demo-moodi siinä päällä. Jengi kävelee täällä bisset kädessä ja mä en tiedä mistä mä löytäisin bisset. Mut joka 10. vastaan tulijalla on bissepurkki kädessä. Pitää lähteä itekin etsimään. Janohan tästä tulee kun kattelee kun noin muut ryypiskelee. Pitää pitää tältä päivältä pikku tauko ja lähteä käymään hotellilla välillä ja käydä vähän latailemaan akkuja ja sitten tulla vielä hetkeksi takaisin ja lähteä sitten kattelee löytyisikö joku illallispaikka. Ja mennään etsiä se kamu tuolta jostain, se on tuolla jossain kylillä vielä pörräilemässä. Jaha. Formnext Party. Halli 5.1. Midnightiin asti. Jos sä haluat tietää, että tuliko mentyä afterparteille vai ei, niin tilaa kanava ja tykkää tästä videosta ja palataan seuraavassa jaksossa. Niin, kato seuraava jakso. Mikä se? Se kortti. Ei mulla mitään. Onko siinä? Ai niin. Tämähän on ihan valtava paikka.